mukaan, niin... No, mitä tuo nää s***an seiväsmiehet nysvää täällä? Helvettiin. Moro, moro, moro. Tänne taas. Mennään pelaamaan. Vähän tämmösillä teräaseilla. Puukottaa ihmisiä ja tekee pum pum viattomille ihmisille, jotka kovasti koittaa niitä tappaa täällä. Mitä ton ihminen, joka yrittää teilata sut? Mitä on tämä? Ja täällä on täällä tämmösiä kaksi henkilöä minun lisäkseni. Ketkäs täällä ovatkaan? Moi! Moi. Lala! Tietenkin se God Emperor Silvendor. Ettei vaan toi Aatiles pääse sitä valtaamaan tätä hienoa nimikettä. Aivan. Pitää nimimerkistä kiinni. Arvonimestä. Kittelistä. Kittelistä, joo. Pippelistä kiinni. Arto, ei pidetä sitä pippelistä kiinni, kun on pelit nyt käynyt. Mitä luulet, että mä pystyn pelaaja pitää munastani kiinni? No kyllä mä vähän veikkaan. Eikö se painaa, kato, sillä näppäimiä. Aha, niin joo! Niin se meni. Juuri näin. Juuri näin. Jokut hakkaa ottaansa ja päätänsä tohon näppäimistä. Joo, no silu käyttää kullia. Niin. No siltä vähän jotkut pelaajat tuntuu tekevänkin. No mitä vittua, tää nyt otti tää. Niin minne te menette? Mä pistän tulen tähän vasemmalle. Koitan nyt pumpun vähän tolle jotain. Oi, tää on tää mun lempitykki kyllä. Onks tää otettu jo käyttöön? Oh. Oh, siemenen. Terve kaverit. Ottakaa siitä vähän. No, mitä ehmettiä? Herkullista kuule. Ei saa kerevää. Vähän meni lyhyeksi toi. Ja joku paukutti tän paskaksi. Voi saat. Minne Vaakeli. Ne mun autistit nyt jäi? Missä mun perkit on täällä? Hattimet. Työntäkää. Työntäkää, Ori. Työntäkää. Oi, samperi. Missä niillä on vielä tykki? Niillä varmaan tykkiä on, mutta... Jumalauta, että tää tiukuttaa kova. Jos kävis hakee vähän jouskaria vaikka tosta noin. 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 Mikä mun kannattais mun... Noin. Jos toi tönit, ai saatana. Töneikö laalaa ukkelit noita eteenpäin noita tornia? Tehkää nyt duunia saatana. Vittu ne kuolikot. Hei! Noni. Nyt tök. Mä en oikein ymmärrä mitä nää mun autistit tekee kun... Aha! Puolet kattoo vierestä ja tsemppaa kun toiset tekee työ. Noni. Tiettekö tyypit, teille tapahtuu ihan kohta. Tommosta kivaa! Yeah. Tosi nätit osumat muuten. Niin. Oi, sinne meni koko ryhmä melkein. Jäi sieltä varmaan nice. 5 henkeä. Naissu! Nice. Aika vituttaa, kun ne alkaa ampua näitä mun tyyppejä täällä. Ei saakeli. Kuule, teidän jousipiupiut ei ole mitään minun jousipiupuilleni. Mulla on täällä mun taksikyyri. Sä tullaan vastaan, rumivaro! No, joo, vois vähän. No joo, vois vähän. Viehän se joo. Tää onkin hyvä, me voidaan pehmittää, kuule. Mm. Siis missä mun hukkeli? Mä yritin ruumin päälle käydä siitä, niin... Tiedä, meidän ensimmäinen. Oho! Joo, mä tullut... Kävi ekstu! Mä tunnun tekevän hiroja vastaan enemmän vahinkoa kuin näitä sotilaita. Mä näkee ennen. Älä jätä meitä yksin, Arto. Älä jätä. Ai saatana. Pakittakaa vaan siitä rampilta. Joo, sitä vois hakee. Ei kun me saadaan, sitä. Kato. Jyynikkiä. Jees. Tää tuli mun! Tää saakelin, sanonko mikä. Tuli mun jälkiliukkailleni. Tuli jälkkäreitä. Herkkeli. No. Otan nyt ne. Mä tuun samasta rööristä, mistä me äsken yritettiin. Vallataan Bert. Vaippurit siitä. Bert. Noin. Mä otan mun keihäsukmelit. Nyt kun mä laitan ne tonne noin, niin siellä tulee saman tien yksikkö mun kylkeen. Se on ihan varma. Siihen vaan jonoon kaikki tyypit.
Tuleeko ne niinku automaattisesti tästä, kun mä laitan attack-määräyksen, niin... Mä ihan satunnaisesti vaan ammuin tuon. Jos on jousiampuja, niin ne ei tuu. Ei kun noi... keihäsukkeli. Paina se, että ne seuraa lähellä vihollisten yksikköjä, niin sitten laitat apaakin. Lähti henki. Mä sain ne keihäsmiehet aika hyvin hajotettua, että niillä ei oo paljon jäljellä HP:tä. Joo. Pistätte vaan se feiksin tai hajalle siitä, niin... Siis me mennään... Apua mä nyt unohdin taas. Minne mä nyt ollaan? Bertta. Joo. Ja nyt kun sä painat attackia, niin ne menee automaattisesti, kun sä oot noin lähellä, niin... Persi! Tää kotka! Se oli assasiini. No joo! Se oli Assassin's Creed. Niin oli! Mä ootan sua siellä Pertan rampilla, Laala. No joo. Kato, me vallattiin A sillä välin, kun meidän ryhmä pitää niitä kiireenä täällä Pertalla. Hyvä. Mitköhän mä ottaisin? Oi. Kokeillaan tota. On aika kyllä hazardi, mutta... Jätkät vois vähän liikkua täällä. Ei tarvi, mä toin siihen lihamuuri. Joo. Nois. Anna paukuttaa vaan sinne, niin. Joo. Okei. Okay. Mä toin mun heinähankomiehet siihen portaisiin. Jep. Sinne nyt vaan, nättiin riviin. Pyssyt esille ja pum pum. Ettäkö te osaa ampua? Vaan näettekö se? Kyllä pitäis nähdä. Tarvii ottaa näkymättömyys. Mä voin käydä laittaa tohon trebujetin. Vai laittoko joku sinne? Joku laittokin sinne. Oi saatana! Mitä tapahtuu? Kulkaas jätkät, niin mennään vähän pistään ammuksia teille. Pääsitte tekee hassutuksia. Mun punpun miehet vetelee tonne. Joo, mä tuun nää minun rottani kohta takas sinne. Mitkä? Rättänit. Nää viperit. Nää myrkyttää, joko siellä on huolella vähän tollain. Ahaa! Jännästi. Jännä kakka! Mistä menis? Mistä teillä on? Oi, siinä oli serkullinen paikka. Sinne vaan silu kuule. Siinä kun pääsee räiski. Joo, mä laitoin mun heinähangot hyökkäämään. Tulkääs pojat, niin annetaan niille tämmöstä myrkytystä vähän. Ei saakeli, siellä tuli. Nää. Keihäsmielet selkä. Nyt vähän pakoon siellä. Oi perse, miksi noilla... Miten kehtaattekin? Ui, nyt näyttää pahalta. Ei, ihan hyvä on. Luota itseäsi. Vittuun sit siitä mun... punpunmiehen. Mitkä mun vaihtaa noitten paikkaa? Mulla on vielä, ne tulee asmasmiini. Asmasmiini. Tänne. Ai perse. Ihman Nirniö Turtles. Mä tapoin sen, mutta lähti henki. Mun punpun mieheltä lahlulululu. Te kans henki. Oi fa... Ai samperi! Oi samperi. No meneekös nyt vittu potkimasta siitä? Kauhean julmaa tommonen. Hyvällä lailla punpulsta persiisee. No minä punpun saakeli. Ai tää kaveri! Tää hullu kaveri. Okei, okay, ehkä mun on aika lähteä. Mistä mä pääsen pois apua? Aika joo. Häippästä vähän. Paikalta. Mulla on enää 2 punpun miestä. Mä jätin ne kyllä vähän tyhmään paikkaan. Voi. Käädäs hakemassa. Onks teidän hopotitit yhtä laiskoja?
Oh, noin noin eka popot on ihan pirun laiske. Noni. Noi tuu ton verran. Oi, herkullista artseria taas. Noi. Mitä moro? Mennään. Let's go. No heti kun tää mun laiska medpursti, niin pistää nyt näitä kavioita eteenpäin. No just. Mun tarvii syöttää mun ponille jotain fucking speediä tai jotain. Ei saatana. Mitä se sattuu, sattuu? Siellä portilla on Narto ihan sikalouma, on myrkyttänyt sen ja... Ai perkele! Mitä sit on tossa? Otan nää. Kattoo mitä saadaan näillä. Gondetiereillä. Aika. Sitäs. Nää on kaikki hengiltä vaan. Noin. Mä olin pätkä, mä näe saatana pelissä tän muurin ylettä. Mistä se charge tehtiin? Ykkösestä. Eihän nää autistit tässä. Nyt kaikki sinne keskiympyrälle, jumalauti. Kukaan ei... No mitä vittua nää saatana seiväsmiehet nysvää täällä, voi helvetti! Ei jumalauta. Se meni siin. Evi teilaa sieltä. Nyt kyllä. Ja tää yks vaan runkuttaa näitten sergeantteen kanssa tuo. Eikä tää yhtään mitään. Ne lukee jotain ratsuukmeleitä. Ei ihan saatu lisää taimeri. Joo, tän idiotin hää. Kaikki saakelina keihäsmiehet vaan runkkas tuolla käytävässä kattelemassa. Sitten kun oli 2 sekuntia aikaa, niin sitten se päätti tulla tänne. Yes. Hyvin taas hoidettu. No. Ei mennyt itsellä kauhean huonosti. Se oli aika jännä matsi.